vähän jälkilöylyihin pelistä Riento Lakkapää ja niin siinä kävi, että 3-2 taas pelattiin ja aloitetaan tuosta Lakkapään Markus Kaurtosta. Minkälaiset, Kaurto, oli peli tänä päivänä sinun mielestä? No mun mielestä peli oli niinku varmasti viihdyttävä, ettei siinä ole sitä ei kyllä. Oli niinku hyviä kovia suorituksia oli paljon, mutta oli kyllä sellaista vähän heikkojakin suorituksia siellä, mutta varmasti monelle jää mieleen. No, olihan se omasta mielestä ainakin kyllä tuo vastustaja Hakkuri kyllä kovalla kädellä rankoi niitä palloja, että aika hyvä äijä tuntuu olevan siinä. Mutta mun mielestä porukkana pelattiin niinku hyvin niinku pieniin asioihin ratkaisi kyllä tänään, että oli niinku tiukka vääntö. Kyllä, tuossa pelin tiimelyksessä näytti siltä välillä, että sinä pidät tuota peliä pystyssä siellä just noilla keskitorjunnalla ja vahvalla syötöllä edelleenkin, mikä sinun vahvuus on kyllä, niin tuntuuko se siltä itsestä? No henkeä yritin luoda siltä, että pyrin olemaan turhautunut siinä nyt pari kertaa ehkä vähän kuumeni, mutta ei se nyt siltä, että pyrin niinku tuomaan sitä niinku rohkeutta siihen pelaamiseen, että uskotaan tiukassa paikassakin tehdä niitä perussuorituksia niin sanotusti, että ei ainakaan jännittämistä kiinni. Kyllä. Siellä näytti olevan jotakin erimielisyyksiä tuossa pelin aikana, niin mihin kohti ne tuli tai mitä ne oli siellä? Ne ei siis jotain tuomarivirheitä taisi olla tai jotain tällaista, siis ei siellä mitään pelaajien välisiä erimielisyyksiä ollut, vaan niinku tällaista, että tuomiosta oltiin vähän eri mieltä, että sellaista, mutta niitähän tulee niin kuin. No sitten vielä tämä ehkä tärkein kysymys meille, että miltä se tuntui pelata tässä entisessä kotiluolassa entisen yleisön edessä? No kyllä se. Aina ihan mukavaa täällä pelata, että täällä on hyvä tunnelma ollut aina. Kyllä se vierasjoukkoinenkin mukava pelata, kun on tunnelma katossa. Mukavaa kun jyskyy oikein lattia, kun yleensä pistää menee. Kyllä. Kiitoksia Markus, ja otetaan sitten Mike Pelletieriltä kysymys tuossa, että Pelletieri tuntuu olevan aikamoisessa liekeessä, että miltä se oma peli Mike näytti. So Pelle, you were on fire today. What do you think about your own game? I felt pretty good connection with Petteri today. We've been working a lot in the last couple of weeks to get our connections going out in position 4. And I think it finally started clicking with our timing. I think I could have taken a bigger role in serve receive. There's a lot of tough servers on that other team. And we really felt the pressure, but tried not to panic and tried to make smart swings when we were out of system and be aggressive when we were in system. Koska me saadaan nähdä sitten 3 pinnan voitto. Nyt ollaan pelattu 3 vai 4 ja 3-2 voitto. Koska päästään nauttimaan 3 pisteestä. What do you think when we can see the first 3-point victory? The weekend. I don't know. We'll see. Hyvä, kiitoksia. Päästetään pelaajat tuonne suihkuun ja jatketaan sitten. Niin. Normu sitten tänä päivänä tämmönen voitto 3-2 Riennolle ja edellisestä tuli aika helpohkotkin voitot teille sieltä, niin miltä se valmentajan silmistä näytti tämä peli? Joo, oli tosi tasainen vääntö puoleen ja toiseen. Ja loppujen lopuksi yhdenkään pallon ero se oli. Meillä on tosi hyvin suoritu keskerit. Hieman enempää olisi toivonut torjunnan puolella. Oli niitä tilaisuuksia enempää kuin normaalisti. Mutta omalla syötöllä saatiin tarpeeksi niitä irti olevia palloja, mutta täytyy myöntää, että Rientokin pelasi paljon tehokkaasti ja aika paljon Petterin ansioon. Mitenkö paljon se ilmeisestikin paljon vaikutti tuo Petterin tulo ja eri tavalla pelaaminen. Mitenkä sinä olit valmistautunut tähän muutokseen, mitä Riennossa on tapahtunut? Niin kuin vähän kokemusta jo Petterin kanssa työskentelyä. Kaikki mitä tehtiin taktisesti
oli suoritettu täyskympillä. Ainoastaan laadukasti voisi tehdä varsinkin torjunnassa, laitatorjunnassa. Kyllä. Tänä päivänä sillä oli teidän joukossa nyt ihan eri mies, mitä kahdesti aikaisemmin, niin Luka Medic näytti, että se on saanut jotakin ruisleipää alle, niin pallo lähti aika kovaa nyt. No joo, mutta edelleen se ailahtelu on samoin kuin Peetulla on liian näkyvissä, ei ole siitä tasaisuutta, mitä tässä vaiheessa kautta jo pitäisi olla. Kyllä. Syöttö teillä oli aika kova siinä, varsinkin toinen erä tuntui, että se meni ihan syötöllä läpi. Oletko samaa mieltä? No joo, ja juuri siksi hieman harmittaa, kun saatiin niitä irti olevia palloja, mutta sen jälkeen ei tapahtunut mitään. Että voisi olla hieman tehokkaampi varsinkin niissä irtipallon torjumisessa puolustuksessa. Kyllä. Hieman liikaa meni läpi. Kyllä. Kiitos Jani Säisä Liigan riennosta, päävalmentaja. 3-2 voitto. Tähän voisi melkein, en vielä kysy sitä, että milloin nähdään se 3 pinnan voitto, mutta aloitetaan siitä, että minkä näköistä se peli oli tänään. No joo, kyllä täytyy sanoa, että Lakkapää on meille tosi vaikea ja vaarallinen vastus ollut tällä kaudella. Ja nimenomaan tuo syöttö on koko ajan ollut vaikeuksissa meidän vastaanotto. Ja siitä oikeastaan niin kuin yritin valmistaa joukkuetta just siihen, että se on mahdollista, että sieltä tulee niitä pisteputkia, ja se on aika todennäköistäkin, että sieltä tulee niitä pisteputkia. Ja saatiin sitten hyökkäyspäässä saatiin tehtyä aika fiksuja ratkaisuja, että vastustaja joutui tekemään itse ne pisteet. Torjunnoilla saivat sitten 11 torjuntaa. Me saatiin vastaavasti 14, mutta sitten omat virheet muilta osin hyökkäyspäässä oli tosi vähissä. Mutta sitten taas meidän oma syöttö, että sen näkisin, että se 3.-4. erä oli aika pitkälti sitä, että saatiin kuitenkin vastustaja tekemään jo vaihtoja ja vähän niin kuin vaikeuksia, mutta ei sitten omalla syöttövirheiden määrällä tuhottiin sitten se hyvä, mikä oli siinä niin kuin pohjana, että olisi. Mutta totta kai 5 erän voitto ja 2 pistettä, niin pitää siihen nyt tyytyväinen olla. No, ilman muuta tuohon syöttöön nimenomaan sitten, että viime pelissä Sampoa vastaan syötöt kaikki onnistuu aika hyvin, että tänä päivänä sitten oli vähän niin kuin vastakohtaisesti se, että oliko niitä 23 niitä syöttövirheitä. Mutta mitä mieltä sitten olet meidän vastaanotosta tänä päivänä? No, alkoi just niin vaikeasti kuin mitä niin kuin pelkäskin, mutta sitten varsinkin Kukkosen Lassi sai niin otteen siinä, että paranti aloitinrentoa ja sitä myöten sitten koko joukkueen pelikin siinä helpottui. Ja kun se ensimmäisessä kierrässä huomattiin, että ei meidän paljon tarvitse sitä parantaa, eletään kuitenkin siinä, pysytään niin kuin elossa muilla osa-alueilla sitten. Että sitten saatiin se sopiva napsaus paremmaksi ja sitten päästiin niin voittamaan pari seuraavaa erää ja näin. Kyllä näette, niin se ihan selkeästi näkyy se, että syötössä ollaan tänä päivänä jäljessä. Siitä sen varmasti myös se 23 syöttövirhettä näyttää kyllä myöskin se oma osaamiset. Melkein erään verran pisteitä siellä. Mitä sanot meidän hakkuripelistä tänään? No, kyllähän se niin kuin hyvä kokonaisuutena oli, että siinä jossain vaiheessa oli just niitä torjunnat, mitä vastustaja sai niin kasautua oikeastaan meidän hakkuria vastaan, mutta totta kai siellä on niin kuin kyttäyksessäkin, että sitähän he torjuu isolla miehillä ja pitkiä kavereita lakkapäällä ulottuvia kavereita, niin on se ymmärrettävää, että niitä, mutta ehkä siinä lyöntisuunnissa olisi ollut viilausta, mutta kyllähän siinä niin kuin Hakkuri ja sitten Pelletieri teki meille kuitenkin ne isot pisteet. Tuossa naapurin päävalmentaja sanoi, torjunta olisi voinut olla vähän parempaa. Mitäs mieltä olet tästä meidän torjunnasta sitten? Meidän torjunnasta? Niin, toimiko se niin kuin oli suunniteltu? No, toimii ja ei toiminut. Että kyllä minusta 14 torjuntaa meidän joukkueelle on ihan niin, ei ole juuri paremmin tietysti se, että niin, kyllä sielläkin niin, ehkä tämä vastustajan hakkuri
jossain niin kuin alkuvaiheessa varsinkin yllätti kovuudellaan, että niin varmaan jos nyt vielä suunnittelisi, niin olisi pikkusen eri lailla ryhmittänyt, mutta niin kyllä niin 14 torjuntaa ja aika tasaisesti jakautuu ukoille, niin paljon siellä oli hyväkin. No niin, sitten tähän kysymykseen, että milloin me nähdään sitten se ensimmäinen 3 pinnan voitto. Että nyt on näitä 3-2 voittoja taottu tässä, että onko tämä hyvää harjoitusta kevättä kohti? No, eikö se sunnuntaina ole seuraava peli? Yritetään siinä. Mutta joo, sunnuntaina käymään Kokkolan vieraassa ja sitten Korso kotona, että pyritään nyt tässä 1,5 viikon sisällä viimeistään. Niin, tyydyttääkö Kokkolasta 3-2 voitto? No.